kun se nimittäin pitää niinku harmaana sen siellä. Mä oon joskus kokeillu. Mut tota, jos saatu se kokonaan irti, niin antaaks se. No? No, mä mennään mun mielestä sinne scaville ja ottaa sieltä ylipäätään loadis ja... Haluaisitko tsekkaa? Mikä? Tässä mun vieressä on kaksi, toinen on tästä. Tää on auna siis. Mä käyn hoitelle sen loppuun. Vittu, se herätti itsensä, mut se meni downiin. Tapas se. Jop. Hyvä. Täällä on satcheli, jos tarvii. That was a good one. Tässä talossa on äijä. Mä otan mun merkin pois. Kuoli! Team wipe! Oliko se eri tiimi vai sama tiimi? Ei, Jesse hoissa. Hyvä. Oi, hyvä. Nykyään muuten Jesse on silleen, jos sä, niinku, miksi se sanotaan, mounttaat sun aseen. Joo. Niin, se pystyt liikkuu sivuttaessa suunnassa. Uuu! Kaasut tonne. Oi, oi! Miss. Hyvä. Se oranssit merkit joku on. Downi. Vittu. Noni, team wipe, hyvä. Kill confirm. Kova. Hyvä. Täällä näin mä voin vetää precisionin tonne noin tarvittaessa. Tos. Cracki taas. Only 10 left. Nice. 10 sekkaa niin pitää liikkua. Joo. Meillä on kaikilla on mä yritän päästä tänne. Eli täällä on vielä 4 tiimiä. Oh, sorry mä rupesin. Joo, siin. Mä downasin sen. Hyvä. Tuos, joo. Hyvä. Ei ollut vaippi. Mä en näe nyt ketään. Okei, niitten pitää liikkua, mä vedän gasplane. Te voitte tarvittaessa liikkua. Meidän lisäksi nää 4 ukkoa. Te voitte tarvittaessa liikkua. Mulla on hyvä bossa, mulla ei oo hirveesti ammoa. The safe zone is so far. Stick to me. Oranssissa on tosiaan yksi aie, mut se on alhaalla. Joku kuoli. Joku yski. Vittu, se oli puskas. Yks enää. Se on tuolla. Se on tässä alla. Noni enää yks. Meidän takana alla. Oi oi, jop. I'm getting hit. Using a frag. Pitäis nostaa Jesse takas. Kyllä! Hyvä! Oi jumalauta! Me tarvittiin se Jesse, mähän sanoin. No näköjään. Vähän ryhdistäydyin. Mä sen takia, mä katoin taakse, kun mä näin niinku siinä miinan, minkä päälle mä menisin astumaan. Mä menisin alkaa sitä tuhota, mut...